Me olemme oikeastaan vain yksinkertainen tukku. Tarina JHB:stä, eli Juhani Hallenat Berifalkista, alkaa maalta ja mereltä. Sieltä, missä luonto laulaa ja luo omaa melodiaansa. Kaikkien parhaiden kalastajien ja maanviljelijöiden tavoin me ymmärrämme maapallon suojelemisen merkityksen. Meille se tarkoittaa vastuullista kalastusta, rakastavaa viljelyä sekä huolellista jalostusta. Edustamamme käsityötaito tarkoittaa, että jokainen käsittelemämme liha, kala ja merenelävä tuotetaan raaka-ainetta kunnioittaen. Autamme intohimoisia kokkeja saavuttamaan menestyksen tarjoamalla oikeat tuotteet oikeaan sesonkiin sekä toimitukset oikeaan aikaan. Omistautumisemme ja korkeatasoinen palvelumme yhdistävät meidät ravintoloihin, hotelleihin ja kauppoihin ympäri Pohjolaa. Tervetuloa makumaailmaamme. Tervetuloa JHB:hen. Sinulle on toimitus.